No niin, morjesta vaan ja hei hetkinen, tää ei toimi. Tää... Ai niin, eihän mulle toista asetta, eihän tää tietenkään voi vaihtaa sitä tos. Mä katsoin, että mulla oli näppäimet ihan päin perisettä, mutta ei se ollutkaan. Paljon tuo ovi maksaa? 750. Kuka toi? No, se saa avaa tuo ove. Blondin 1973. Se saa avaa tuo ove. You're gonna open that door. Se on mun uusikotta. Pääseekö tähän normaalisti? Pääsen. Toi on se blondi. Se avaa se. Se avaa tuo ove. Joo. Täällä on taas tää Tex-Mex 183. Niin. Vittu, tää on kyllä hidas roundi. Tää on vähän tylsää. Hei, missä se muuten boksi on? Tosiaan sitä valoa. Joo, se ei oo tossa. Se on tuolla. Mä en pelannut zombis sit. Ikuisuuteen. Pitkän aikaa. Miks toi ei no, kyllä se osaa. Kyllä se osaa. Paljon tää maksaa? 950. Kerätään vähän pojoja tästä. Mulla on vähiten pisteitä. Ei ookaan. Tex-Mex. Nää, Tex-Mexillä. Ei ku ei ookaan. Lush. Hiki. Mime. Lush hiki. Kimememe. Okei. Okay. Ei hitto se voittaa, mut... Äkkiä ostaa vähän tyyppejä. Mistä ne tulee? Dörp. Tossa. Et tapasta. Yes, yes! Zone... Mä oon nähnyt niinku 3-4, se yksi tappoi sen mut. Siis oikeesti mitä helvetti, missä ne on? Tää tulee yks mä... Nyt jäädään tää... Venaama. Mene sinä vittuun sieltä. Blondin 1973. Hei, mä saisin nyt se... No... jäädään tää. Tää ei ehkä paras paikka. Mennään tänne. Täällä ne kaikki on. Tossa. Noni. Vitsi, mä oon hyvä. Tiimipelaaja. Älä kuole. Jes. Tuot tulee yksi. Haketaan se. No noin. Sitten tota noin. Ne loppu siihen. Mitä helvetti? Missä ne kaikki on tos? Pelastin tonne. On kyllä niin tiimipelaaja tänään, että... Saispä sit... tuolla. Et saa sitä. Voi vittu! Mä en voinut ampua, kun sen tyhmä pää tuli tielle. Nyt ostetaan tää ase. Reikan ois sellanen ja hei jees. Ei sitten. Täytyy kerää taas 3. Nää roundit on niin tylsiä tässä alussa. Ei oo hauskaa. Noniin, nyt toi voittaa toi. Tex-Mex voittaa mut tapois. Täytyy saada sitä enemmän tappois. Se on mun challenge. Sitten tulee tähän. Missä helvetissä ne oikeesti on? Tähän tos. Et muuten tapas Tex-Mex. Sä sai tapa. Ei, mä sain tapa. Dörp. Niinpä, muuten miksi ei... Noin. Mä jo ehdin pelästyä sille, et... Eikä. Onks tässä tullut joku uusi update? Mut ei ollu. Ihan hyvä. Kattokaa headshot. Trigger finger. Kuole. Yes. Vitusti pisteet. Mä oon ehkä pelannut liikaa CSGOta. Tulee CSGO. Jutut mieleen. Voi vittu, ihan paska pelaaja. Jaa. Saaks tässä muuten rahaa? Tässä on rahaa kuin rivaiva. Ihan hyvä, että kuolit.
THX. Jos mä olisin tossa vaan painanut F, sit se olisi niinku nykinyt siinä silleen. Et revive ei, revive ei. No, antaa parempi kuin mitä. Hui! Aitaan tää shotgun. Mä jo katsoin, mikä tää. Wow, näyttää hienolta. Tässä Black Ops 1 oli silleen, että jos tän Ballistic Knife upgradeas tai Pack a Punchas, niin siihen siitä tuli sellainen, että kun tää ampuu näitä no, puukkoja, niin kun sen puukon ampui johonkin teammeitti, joka oli maassa, niin se revivasi se. Että jos tossa on joku tyyppi maassa, mä ammun se siihen, niin se revivaa se puukko se jotenkin ihmeellisesti jollain logiikalla. Aivan ei! Puukko tänne takas. Niin, et mä en tiedä onko se tässä silleen, mut mä en tuhlaa mun pojoja siihen. Mihin se lähti karkuun vai? You can't run from me. Yes. No niin toi tuli tänne. Pilaamaan mun pisteet. Saat. No niin se lähti, yes. Kiitos. Tää tulee. Ui sä, tää tulee. Ai niin mun pitää ostas se Juggernog. Mä aina ihmettelen, että onko se Juggernaut vai Juggernog. Paljon se maksaa? Oi se oli 2500. Nyt. Tänne Juggernog. Tex-Mex johtaa vieläkin. No, mulla oli aika paljon rahaa. 2500. Vähän niinku Marvelinkin. Vielä 500. Eikä toi Tex-Mex. Ei. On! Fit! Hitto. Mun pisteet. Oi, nyt lähtee. Kattokaa näitä settejä. Vielä vähän. Satane. Yksi vielä. Tänne. Mä saan satasen, niin mä saan. Juggernog. Se on kai joku 500-kertainen heltti. Ei. Double points ja mulla... Täällä ei näy ketä tossa. Ei sit. Älä rivaiva. Nyt mä saan tän. Mulla oli muuten eka joka ostita. Ihan vaan pientä infoa. Nyt mä vaihdan nää aseet. Tää on ihan paska. Katsotaan mitä... Ai se ei ostanutkaan mitä. Fuck you. Ui, Mtar. Ei, tää onko tää... Ei, zombis tässä on hyvä. Tää on hyvä siis. Onlineista... Kenellä on reikan? Just, kiva. Ja muista kun mä pelasin joskus sen Ronin kanssa, Ronit the Gamer ja Blocksterysu 6, jotka on kyllä molemmat lopettanut. Niin, me pelattiin, niin sitten mä olin aina se, joka sai se Reaganin ekalla, se oli ihan jees. Tää emme kyllä kauheasti pelattu, pelattiin joku kolme kertaa, niin. Tässä tuli se triple barrieri, sit kun mä painan R, niin... Ku F, en mä muista, mitä nappi se oli. Yes, Tex, ai silloin ne mua aseet. Säälin sua. I feel your pain. Se sai mun ballistic knife. Yes, Tex-Mex kuole. Ehkä mä oon vähän ilkeä. Jos se voittaa mut. Tässä on muuten ihan hitomoinen rikoil. Voi vittu, onks mä ainoa? Se on keskellä tuota paskamerta. Tuus tänne. THXV, selvä. Roger that. Ehkä mä vielä kirjoitan. No, ammo. Mä vien kaikki ammot silloin aikaa, kun noi on maassa. Tää on kyllä... Sanonko kuinka huono shotgun, mutta...
En kehtaa sanoa. Tulis 10 kirosana. No on tää ihan hyvä. Läheltä näköjään. Eikö se tuukkaa ketään? Missä se boksi tuolla? Eipäs vaihdeta tätä asetta vielä. Tässä on 24 ammusta. Ammunition. Nyt mennään tänne ylös. Täältä tulee kaikki parhaat jombit. Tai eniten niitä. Ui, me ollaan tasoissa Tex-Mexin kanssa. Ah, yes. Yes. Tää on muuten hyvä. Mitä tää ei ennen tappanut näin hyvin? Kattokaa, no niin, nyt se ei tappanut. Tai sit mä en osunut vaan siihen. Vois muuten päkkä punchaa tää. Katso ihan läpäl, millainen tästä tulee. Tollanen tuolta tuli. Mun mielestä tässä pitäisi olla sellainen ammoboksi. Niinku et sä vois tosta ammoa jollain. Mä ihmettelin, miksi mä voin lataa, mutta kun mulla ei ammoa. Se olisi niinku minimissään se 10 000. Mut jos sulla on enemmän kuin 10 000, niin sit se niinku progressiivinen niinku maksu. Että mitä enemmän sulla on, sitä enemmän se maksaa. Mut se ei ois... Mä oon muuten hyvä tiimipelaaja. Onks mä sanonut sen jo? Mä oon hyvä tiimipelaaja. Niin, eli jos sun olisi jossain roundilla 40, sulla on joku 100 000, niin sit se maksaisi esim. Sen 60 000. Mut jos sulla on esim. 10 000 ja 100, niin sit se maksaisi vaan se 10 000. Et se olisi niinku minimi 10 000. Mut jos nyt miettii, niin se maksaa mua aika arvokas. Esim. Jos sulla on Reagan, niin... Silleen. And stuff. Mitä nyt? Nyt se vaihtaa paikkaa. Tuleeko tässä sellaiset dogs? Siinähän tuli siinä Black Ops 1 sellaiset dogit. Ne oli aina kiva. Niistä tuli maksaa, se oli se hyvä puoli. Muuta kivaa niissä ei oikein ollutkaan. Muuta kuin että kaverit kuoli aina niille. Se oli se hauska juttu. Mä en voi koskaan backpunchaa tätä, koska mä odotan, että ammut loppuu. Mun tappa. Kattokaa, kun team-pelaaja tulee ja... Ai, se on tuolla. Oi vittu, mä en kuole. Tässä on 10! Okei, okay, itkettää tää ase. Paitsi ei tän jälkeen. Ai, se tulee tuolta. Ryömii. Help, please. Joo. I will help you. Mutta älä tapa niin... Aha. Noni, revaivaa sit. Ai, tuolla on Reagan. Se kannattaa revaivaa. Voi... No. Mulla on muuten aika paljon cashia. Vois tehdä jotain. mitäs mä tekisin? Ihan aikaks mä käytän nää ammut loppuun. Sit mä... Päkkäinen bunchaan. Ja mä oon ykkäin vitun blondin. Mut silloin se... Good work. Tyvm. Vähän näitä... Let's speak. Et nyt ammu sillä Reaganilla. Ei oo... Eiku mitä? Siellä oli Reagan. Laittaako se taskuun? En tiedä. Pitäisköhän muuten tehdä... Eiks se kuollu? Noni, tossa tulee lisää. No niin, nyt tulee asia. Rape train. Eli vedetään zombia junassa ja... Ammutaan yhdellä panoksella 10 samaan aikaan. Koska se penetreittää ne. Ton te ymmärrätte varmaan väärällä tavalla, mutta siis... Menee niistä läpi. Voi vi... Oikeesti ihmettelen, miksi tossa on tollaista laavaa. Kuka... Vammanen keksi laittaa... Tohon on tollaista...
paska merta oikeesti, suoraan sanottuna. Tää on kyllä suoraan sanottuna niin huono ase. Itkettää. Vaihdetaan tää. Tätä mä en back and puncha. Tää on läheltä niin hyvä, mut... ei voi muuta sanoa, ku... Kui huono toi on? Mä en ollut kertakaan down ja... Tää on ollut 6. 2. Missä sen 4. Nyt ois kyllä ammut lopussa, mut... Kattokaa tätä rikoilijaa. Noin, ammut loppu. Sitten vaan. Ostamaan. Kumpa vaihtaa? Varmaan tää. Et sit niinku voinu antaa jotain asetta. Jotain mitä mä voin kutsua aseeksi. Vittu! No, käytetään näitä. Pistooli. Vois ostaa kyllä jotain... perkkejä. Nyt niitä mun piti sanoa. Mitä täällä on? Ai niin, täällä on se. Tää. Massia riittää. Nyt ost... Nyt törsätään. Kattokaa, kuinka nopea täällä voi ampua. Sitä lataa täällä muutamassa sekunnissa. Se on muuten aika beast. No, en mä nyt tiedä. Ekaks se näytti ihan hyvältä. Jos tähän voisi saada sen... Tai tästä zombissa voisi saada sen B3. Et oo tosissaan, taas sä kuolet, sulla on reigan. Kohta mä kirjoittaa, että you suck. Oikeasti. Tässä on muuten aika vähän ammoin. Niin, ammuboksi olisi kyllä ihan jees upgrade tähän peliin. Mikä toi on? Yes. Koska ammoi on niinku jokaisessa, niin sanoin kuvaamattoman vähän. Se heitti tohon tollasen. Mullakin on niitä! Ai niin. Joo. Sellaisia on keksitty. Triggerfinger, kattokaa tätä. 1000 klikkiä sekunnissa. Tuolla on joku. Tex-Mex on alalla. Ammot loppu. Eiku ei ookaan näistä. On vähän ammoa. Okei, mä voin revivea sut. Lupaa sit, että et voida mua. No! Sillä on 60 tappaa ja mulla on sitä kak... Sori, mä en voi oikein auttaa. Mulla ei sen enempää ammoa kuin sullakaan. Pärjäle, pari. Vittu! Et sit niinku voinu antaa jotain pelastavaa. Ui! Nyt mä en kuole. Huh. Mä olin muuten aika lähellä. Maksammo pelasti. Noin, mä ostan eka. Sä et osta mitään. Tuleeks ne mankit muuten siitä maksammosta samalla? Tai saaks ne... Yes! Ei muuta kuin ei upgradeata vielä. Mä haluan ne ammo. No niin, toi nössö lähti pelistä. Eikö se olisi blondin, millä oli reikä? Ai niin, sori Lushkimi. Ei! Mä olin kirjoittamassa pientä rakeviestiä silloin. Tää on niin ihanaa se. Onks mä ainoa, joka on niinku... 0 kertaa down? Voi vittu. Sanonko suorastaan? Maksammo. Käytetäänkö tää? Tästä näin vähän törsätellään ja... Et tota! Perkeleen tätä. Noobeja! Sori. Noin. Kattokaa, kun mä näytän. Ei! Yes! Ei! No niin, nyt jos sä oikeesti kuolet, mä itken. Ei! Vittu! Mulla oli reikä, niin mä hakkasin ne kaikki. Miten sä kuolet? Miten sä oikeesti...
No, ei voi valittaa.